Terve! Noksilalla täällä. Ajattelin tehdä tässä ensimmäisen kunnollisen suomenkielisen videon, koska tänään Tumperissa toukokuun 7. päivä julistetaan Käytä omaa kieltäsi päivää, tai omaa kieltäsi päivää. Joten mä ajattelin tehdä tämmöisen ensimmäisen kerran tehdä videon suomeksi. Mä aloitin tämän englantia, koska se tuntuu järkevämmältä, että jotain ehkä ihmiset ei Suomessa halua kuunnella, millaista on olla aseksuaali Suomessa tai jotain sellaista. Ja mulla on pari videoa tehnyt ihan hyvin, mutta mä kumminkin halusin nyt tehdä suomenkielisen videon tänään. Ja koska mun aihe on yleensä niin aseksuaalisuus ja aromanttisuus, mä ajattelin, että mä tekisin suomenkielisen videon noista A-spektrin hahmoista suomalaisessa mediassa. Mä oon tehnyt videoita englanniksi tästä aiheesta, mutta ne ei tehnyt kauhean hyvin. Mutta aloitetaan sitten tähän suomeksi. Eli ensin aloitetaan Ei kiitos, Annela Härkösen kirja ja elokuva Samuli Valkama ohjaamana. Mä oon varmaan puhunut tästä aikaisemmin. Musta tuntuu, että Ville Virta se hahmo on se aviomieshahmo. Että se on jonkinlainen aseksuaali mahdollisesti. Harmaa aseksuaali tai jotakin sellaista. Ja mun mielestä mä ihan tykkään tästä. Kummasti mä en nyt sitä kirjaa ole pysynyt katsomaan, lukemaan uudestaan, mutta mä oon tykännyt tästä leffasta ihan aina, kun mä oon katsonut se, että se on mielenkiintoinen. Että vähän niin kuin, no, jos häiritsee, että joku on niin kauhean seksinhimoinen, että niin se saattaa olla hyvin ärsyttävää välillä, mutta ihan muista tietysti voisi olla huonomminkin. Ja tämä oli 2014 ja se kirja tietysti ilmestyi aikaisemmin. Sitten piti ottaa vuoteen 2017, jolloin tämä Elina Rouhiaisen väkitrilogia alkoi ilmestymään. En ole varmaan, kun mä puhunut tästä ollenkaan. Kuitenkin tässä. Tämä on se toinen kirja tässä sarjassa Aistien vartija, joka kertoo Bollywoodista, joka on suomen punjabilainen, genderqueer, yleensä queer ja aromanttinen. Hänellä on iso osa ensimmäisessä ja tässä toisessa kirjassa. Tämä toinen kirja on hänen perspektiivistään. Niin kuin näette, siinä on paljon aromanttisuudesta ja se on mun mielestä hyvin tehty. Siinä kolmannessa kirjassa hän on vähän niin sitten jää jälkeen, tai hän on niin paljon siinä kolmannessa kirjassa. Ja mä sanoisin, että nämä on ihan viihdyttäviä kirjoja ja näissä saatetaan kääntää englanniksi joskus tai näissä tähän TV-sarja. Tämä on ihan kiva, että voin suurin piirtein suositella ainakin 2 ekaa kirjaa. Sitten piti ottaa taas jonkin aikaa, niin nämä ilmestyi 2017-2020. Ja sitten kanssa 2020 ilmestyi Sallasiin mukaan lukitut. Mä tulin ostaneeksi tämän sitten vihdoinkin. Mulla on aikaisemmassa videossa on näyttänyt tämän. Ja tässä on Demea, on demiseksuaali. Ja sitten Vega on muun sukupuolinen ja aromanttinen. Aika aromanttista sitä nimitystä ei käytetä. Ja sitten Johannes on ehkä demi. Se on hyvin ouosti kirjoitettu ja mä en ole täysin varma, mitä mieltä mä oon siitä. Mutta tää on ihan viihdyttävä kirja, mutta valitettavasti, että jos sä haluat lukea tämän, niin se on todennäköisesti pitää lukea se joko sähköisesti tai äänikirjana tai sitten lukea kirjastosta tämä fyysinen kirja, koska niin mulla oli hyvin vaikea oikeastaan saada tämä. Sitten 2011 ei tainnut ilmestyä kauheasti mitään, mutta sitten 2012 alkoi sitten, 2022 alkoi sitten tapahtua. Eli aloitetaan vaikka tällä. Kuurajuntunen. Mä en tiesin, että ei täällä ole mitään. Tässä on Leeni. Leeni on aseksuaali ja tykkää tytöistä tai muun sukupuolesta jotakin. Se ei hänen romanttista nimitystään ei ole kerrottu, mutta hän alkaa sitten seurustelemaan Hellen kanssa, joka on muun sukupuolinen. Tämä on ihan ok. Mulla on aika monimutkaisia ajatuksia tästä, varsinkin Leenistä. Mutta kyllä mä tykkään ihan kiva kirja. Sitten mä oon aikaisemmin puhunut Meresmaasta. Mä oon tehnyt englanninkielisen videon hänen kirjoistaan. Eli ensin tuli Kerberos. Tuliko se eka?
Joo. Tämä ainakin se, että siis tämä oli viimeinen kirja trilogiassa, mitä mä kutsun Iina-Sara Tuukka trilogiasta, ja tämä on Tuukan kirja. Ja selkeä, kun mä tein niissä Meresmaa-videoon, mä luin ne 2 ekaa kirjaa. Takaperin mä luin ensin Kimaira ja sitten Dodon. Ja ne oli ihan viihdyttäviä, ne on sellaista, kun ne on sääromaania, niin ne sille lukee päivässä. Ja kun mä vertaan niihin 2 muun kirjaan, niin mun mielestä tähän sääromaaniin sopii kaikkein vähiten. Se ei sopi kaikki vähiten Tuukalle. Ja silleen en sanoisi, että jos lukee 2 ekaa kirjaa, niin ei olettanut, että ai, Tuukkankin aseksuaalisina. Mulla mielestä siinä ei ollut mitään niinku, sitä ei, niinku, se ei niinku, näkynyt siinä ennen kuin Tuukka sai oman perspektiivinsä näiden 2 kirjan jälkeen. Mutta tämä oli ihan mukava lukea ja mä sitten oikeasti ostin tämän, kun näin kirjakaupassa, niin mä sitten täytyyhän se mun omistaa kuitenkin. Ja sitten taas Meresmaa. Näin päin. Tehdään näin päin. Tää on Nora, sukupuoleton ja aseksuaali vampyyri, joka on syntynyt 1888. Ja nämä on tosi kivoja semmoiset vampyyrikirjat, missä sen sijaan, jolla on niinku naispuolinen vampyyri ja